Hei, opiskelet suomea. Miksi? Totta kai opiskelen, koska rakastan apokalyptikaa. Ja muut bändit ovat varmasti myös todella kivoja. Onko se niin, että ajatus opiskella suomea tuli suomalaisen musiikin harrastamisesta? Kyllä, just. Onko yleensä musiikki tärkeä asia elämässäsi? Kyllä, koska opiskelen suomea musiikin takia. Nyt kun opiskelen suomea, rakastan suomen musiikista vielä enemmän. Ja musiikki oli aina mun elämässäni tärkeää. Yritän soittaa selloa, mutta se on yritys vain vielä. Hei. Hei, terve. Jos sinulla olisi vapaa-ilta ja 3 vaihtoehtoa, mielenkiintoinen kirja, elokuva tai musiikin kuunteleminen, minkä valitsit? No, jos minulla olisi vapaa-ilta, no niin. Luulen, että kyllä se olisi elokuva. Mä olen niin sanottu elokuvafrikki, eli elokuvan katsominen tuo aina eniten iloa. Ja jos on aika, jos on sopiva paikka, eli jos on jossain kaupungissa, sitten on aina kiva käydä elokuvissa. Entä musiikki? Eikö se ole yhtä tärkeää elämässäsi kuin elokuvia? Kyllä se on yhtä tärkeää, mutta elämyksiä, jotka syntyy musiikista, ovat hyvin erilaisia kuin ne, jotka syntyvät elokuvasta. Se on eri juttu. Kun katsot elokuvaa, sulla on ääni, mutta myös kuva. Ja juuri se kuva on minulle todella tärkeää. Ehkä se johtuu myös minun tutkimuksesta, koska mä tutkin Kaurismäen elokuvia. Eli olen tutkinut ne jo 10 vuotta ehkä. Eli ehkä se johtuu myös siitä, että kuva on minulle todella tärkeä. Musiikki kyllä, sekin. Hei Karoliina, Evelina tällä. Haluaisin vain kysyä, miksi opiskelet suomea? Hei, no oikeastaan mun ensimmäinen rakkauteni oli ruotsi, siis ensiksi halusin opiskella ruotsin kieltä Gdańskissa. Mutta noin vuoden ennen ylioppilastutkintaa sain tietää, että Varsovassa on mahdollista opiskella suomea. Silloin en tiennyt paljon suomesta, mutta jollekulle joku pitää bändistä Varttina ja joku on kiinnostunut mäkihypystä. Nämä opinnot näyttävät mielenkiintoisilta. Ai niin. Siis aloin kuunnella suomen kieltä netissä ja rakastuin siihen nopeasti. Ja nyt en kadu mitään ja luulen, että se oli mahtava vahinta. Ja onko se niin, että ajatus opiskella suomea tuli suomalaisen musiikin harrastamisesta? Kun olen jo sanonut, pidin Vartinasta paljon, mutta yleensä mulle Suomessa oli vain metalli. Ja mä en tykkää tästä. Siis en voi sanoa, että musiikki oli se, miksi opiskelen suomea. Ehkä kieli ja urheilu olivat. Onko yleensä musiikki tärkeä asia elämässäsi? No, se on hyvä kysymys, koska en voi kuvitella elämääni ilman musiikkia. Siis se on todella tärkeä asia elämässäni. Lapsuudessani kävin musiikkikoulua ja sen ansioista ymmärsin, mitä on musiikki ja miten voi tuntea, kun ei ainoastaan kuunnella, vaan myös soittaa musiikkia. Niin. Ja nyt kun soitan pianoa tai kitaraa, tunnen kuin olisin muussa maailmassa. No, se on jotain mahtavaa. Ja yritän aina löytää musiikista jotakin enemmän kuin vain
kaunista säveltä tai sanoja. Aivan. Kiitos vastauksista. Kiitos. Moi moi. Hei Anne, jos muistan oikein, pidät tanssimisesta. Onko se totta? On. Onko tanssiminen vain yksi eri harrastuksista, tai onko se elämäntapa? Hyvä kysymys. Se on elämäntapa. Miksi? Koska se ei ole kiinni ajasta ja paikasta tai tanssitunnista, vaan mä teen sitä myös kotona yksin ja myös jossain klubilla tai muualla kuin tanssitunnilla. Eli kyllä se on elämäntapa, mutta myös tanssitunnilla. On melko mahdotonta tanssia ilman musiikkia. On. Onko musiikki tärkeä asia elämässäsi? On tärkeä asia, kyllä se on. Joo. Kun olin lapsi, niin mä lauloin paljon mun siskon kanssa, sitten lauloin kuorossa ja soitin pianoa ja soitin myös vähän kitaraa, vain vähän kuitenkin. Ja me aina lauloimme. Mutta mä en ole suuri musiikin ostaja ja musiikin käyttäjä. Eli mä aina laulan ja musta on kiva kuunnella laulua ja musiikkia. Mutta mä tykkään tehdä itse ja laulaa itse ja just tanssia musiikkiin. Eli mulla ei aina soi musiikki kaikkialla, kun mä kuljen ja olen kotona. Se ei aina soi, mutta tanssin ja sitten itse laulan tai jotain, niin silloin se on tärkeää, joo. No just, kiitos. Kiitos!